Oi, rakkaat katsojat, nyt ollaan kyllä todellakin saavuttu totaaliseen pelihelvettiin. Tämä on Komiat kokoelmat, Ernon kämppä osa 2. Mutta siis edellisessä jaksossa Ernon kämppää Komiat kokoelmat ja näitte Ernon supermakeen videohyllyn, missä oli VHS, laserdiski ja mitä kaikkea. Niin sen lopussa lupasimme sitten, että näytetään Ernon tää pelihylly ja tässä on niin paljon näyttämistä, niin tämä ei olisi mitenkään mahtunut omaan jaksonsa. Joten nyt esitellään vähän Ernon peliluolakoneita ja myöskin vähän Ernon pelikokoelmaa, joten älä pistä videota pois! Erno, kiitos jälleen kerran, että pääsin tänne vähän kuvailemaan. Käydään nyt läpi siis, mitä sulla tässä on. Eli siis tää näyttää Nintendo Entertainment Systemiltä, tää ensimmäinen laite tässä. Joo, mikä otan täältä ihan puolia, niin joo, pääsee tähän selittämään. Elikkä tässä on rivi PVM:iä, eli Professional Video Monitor, mitkä ovat näissä retropelipiireissä hyvin haluttuja nykyään. Siihen on kytketty komposiitilla Nintendo ja täältä löytyy tämmönen Everdrive-niminen palikka, johon saa SD-kortin sisälle ja sit sillä pystyy lataamaan siis niin kuin romeja ja pelaamaan täysin alkuperäisellä hardwarella. Eli siinä on periaatteessa koko kirjasto. Joo. Niin kuin Jenkki, Eurooppa ja Japanin pelit. Ja tähän nyt on laitettu tämmöiset niin kuin arcade-stickit näille konsoleille, mutta sitten esimerkiksi täältä alta löytyy osalle konsoleista vähän enemmän ja osalle vähemmän, mutta löytyy vaihtoehtoisia värkkejä, että siinä on tommonen NES Max. Joo. Mitä en henkilökohtaisesti itse ollut nähnyt koskaan ennen kuin rupesin keräilemään. Sitten löytyy tommonen Quick Join, vähän äsäkämpi Nessille tarkoitettu joikkari ja mitäs täällä on muuta. Tuossa on vähän tommonen erilainen vielä joystickia ja jännä yhdistelmä jotenkin Nintendo-ohjaimeksi tommonen kuusnäpätyylinen joystick. Joo, ja sitten tietysti alkuperäinen harmaa zapperi. Se varmaan toimii tämän monitorin kanssa. Kyllä toimii tämä ja toimii itse asiassa myös tuon projektorin kanssa, koska sekin on niin putkihommia. Joo. Mikä sun suosikki Nintendo-peli sitten on? No, mä oon pelannut Shatterhandia aika paljon. Mr. Gimmickia pelasin varmaan viimeksi, mutta siis kyllähän nyt niin kuin, tämähän se on se niin kuin klassikoista klassikoon, niin mun mielestä yksi niin kuin, ei pelkästään historiallisesti merkittävimmistä peleistä, vaan niin kuin ehkä jopa niin kuin se merkittävin, että kun miettii missä jamassa oli Jenkeissä varsinkin toi pelimeininki, kun tuli tää video game crash 83, kun se nyt tuli, niin tämähän sen sitten pelasti sen homman, ja voi olla, että jos tätä peliä ei olisi tullut, niin oltaisiko sitten erilaisessa maailmassa nykyään? Teoriassa kyllä, mutta toisaalta se on aina kun tosta niin kuin varsinkin ulkomaiset, USA-laiset nämä tukittajat puhuu, niin unohdetaan se, usein se, että siis täällähän Euroopassa oli todella vahva kotimikrokulttuuri. Se on kyllä totta. Vielä Super Mariosta, niin täytyy kyllä sanoa, että siis niin 40 kilotavua, tämä on ilmiömäinen suoritus. Että niin mieti, sun niin siis huonolaatuinen JPEG on paljon isompi kuin 40 kilotavua. Tuosta mutta nyt kun sanoit, niin pakko vilauttaa, niin katsotaan, jos minä pääsin täältä. Tämä peli on siis moderni peli, joka on tehty niin kuin siihen 42 kiloon, mutta nykyteknologialla. Mä ihan pikkusen jopa ääntäni. Wow. Eli täällä on kaikki niinku... Siis sanotko, että se on viime vuonna tullut? On tästä useampi vuosi, mutta siis moderni peli. Siis sanotaan nyt, niinku, että olisiko alle 5 vuotta sitten. Mutta kannattaa katsoa, YouTubesta löytyy semmoinen pikku dokkari, että miten ne on saanut mahtua tän tuohon muistiin. Todella mielenkiintoinen ja hienosti tehty. Joo. Mennään taas eteenpäin. Seuraava näyttää olikin vanha kunnon mun suosikki konsoli. Siinähän on aito alkuperäinen Super Nintendo. Siinä on. Ja sulla on, tässäkin on jälleen kerran Everdrive. En tiedä näkyykö se kauhean hyvin tuohon kameraan, mutta Everdrive on. Ja onko sulla siihenkin niin, mutta tiedätkö sä koko kirjasto sitten? Joo, käytännössä. Tosin tää ei oo Everdrive nimellä, mutta siis periaatteessa samanlainen palikka. Se onkin SD. SD2 SNES Pro, eli tässä on siis, kun niin kuin äsken puhuit noista erikoischipeistä, niin joissakin peleissähän on ollut niin kuin ylimääräinen chippi sisällä, joka on sitten tehnyt jotakin tai lisännyt sen konsolin käytettävyyttä, tehoja, ääntä, grafiikkaa. Esimerkiksi se on varmaan paras esimerkki, varmaan Star Fox. Kyllä, juuri näin. Siinä on se Super FX, se on vai millä nimellä se kulkee. Tässä
kartissa on ne kaikki chipit niinku rakennettu sisään. Just. Eli tuolla pyörii periaatteessa kaikki niinku SNESin pelit ja kaikki ne romit. Sähkinen muuten on kyllä, se, mä en tiedä kuinka hyvin se välittyy tähän kameralle, mutta niinku, siis on todella hyvä kuva tässä kyllä, tässä sun tää monitori. Tää on niinku, nimenomaan tää on tehty tätä. Tän tyylistä niin kuin grafiikkaa varten tää. Joo, tai että ehkä voisi jopa sanoa, niin kuin, että siis nämä on niitä monitoreja, millä nämä pelit on tehty, mutta näähän on tarkoitettu periaatteessa niin kuin komposiittisignaalille. Mm. Jossain peleissä voi olla jotakin semmoisia transparency-juttuja, jotka sitten niin kuin, on liian tarkkoja tällaisella monitorilla. Joo. Ja tämähän oli tosiaan komposiittia tuolla messin, mutta tää on RGB-tä, tosin 50 Hz palia, eli huomaa, että on mustat palkit tuolla. Mm. Mutta tota, kuitenkin RGB-laatua, mutta sitten kun tullaan tänne tota Mega Driven puolelle, niin tää on modattu 60 Hz. Okay. Eli huomaa, että tässä on niin kun koko ruutu käytössä. Niin. Jos me täältä klikkaan täältä tota modista 50 Hz, niin huomataan, että se menee ruutu pienemmäksi ja se nopeus hidastuu. Just. Eli nyt se on 50 Hz päivitystaajuus. Onko se siis niinku PAL-taajuus? Joo, se on PAL. Eli tässä on niinku PAL ja sitten tässä on Japanin 60 Hz, missä joissakin peleissä niinku vaihtuu jopa japaninkieliseksi toi otsikko. Ja sitten on Jenkki 60 Hz, toi perus NTSC. Siis meinaatko, että jos se tunnistaa jotenkin se peli sen, että millä hertsillä se on? Siellä on maakoodi ja sitten siinä on se tietysti niin kuin hertsisyys on sen maan mukaan, eli just Japania ja Jenkit on 60 Hz ja Eurooppa on PAL ja sitten niin kuin videopuolella niin esimerkiksi Ranskassa on SECAM ja onko se Australiassa kanssa SECAM, en ihan tarkalleen muista, mutta siis se toi modi niin kuin, se muuttaa sen hertsisyyden, mutta se myös muuttaa sen maakoodin. Eli esimerkiksi olikohan Streets of Rage, onko se kolmonen vai kakkonen, niin siitä kun pistää ton Japanin moodin päälle, niin se muuttuu Bare Knuckle nimelle ja sit siinä on japaninkieliset tekstit. Siis ihan täsmälleen sama pelirom. Joo. Me voidaan koittaa sitä, jos haluat vai... Ei, kyllä mä uskon sanotaan, mutta mä en ole ikinä kuullut tuolla, että se niin jotenkin reagoisi siihen, niin siihen hertsiin ja maakoodiin sillä lailla. Mutta hei, sulla on niin tässä vierekkäin niin Super Nintendo ja Sega ja näköjään tämmöiset Super Turbo-ohjaimet vielä monessa, molemmissa. Että onko nämä ihan alkuperäisiä lisälaitteita tota Super Nintendolle ja Segalle? Joo, on. Eli siis tota, tästä on se kuusnappinen, se niinku Fighter Stick-versio olemassa myös, mutta tämä on tämä perus Arcade Power Stick. Olisi kiva se kuusnappinen, mutta tämä on ihan, olen tyytyväinen tähän. Tähän on olemassa semmonen, onkohan ASCII-vare vai... Eiku, tämä on nimenomaan ASCII-vare, mutta sitten on semmonen toinen niin kun, vähemmän virallinen versio, mikä on huomattavasti parempi. Just. Esimerkiksi tässä nämä nappulat tuppaa jäämään kiinni tänne pohjaan. Tämä on tosi huonolaatuinen niin kun ohjaimena, mutta semmoisen sain hankittua. Kumpi sulle on rakkaampi pelilaite, Sega vai SNES? Jos näistä 16-bittisistä puhutaan, niin kyllä se on toi Mega Drive. Siis se on jotenkin vaan niin kuin kokonaisuutena parempi minusta. Me en ole ikinä tykännyt tuosta SNESin näistä niin kuin skaalausjutuista ja siitä Mode 7 hommasta. Minusta ne on aina ollut jotenkin vähän semmosia niin kuin gimmickkejä. Joo. No heitä vielä nopeasti molemmilta sun yksi suosikkipeli. Pahan pistet. Minä olen pelannut tosi paljon Psycho Pinballia tällä Genesiksellä, koska vaikka minä olen alun perin pelannut sitä PC:llä, niin tässä sen saa tuolle niin 240p-moodille ja saa sen kunnon scanline ja muut, niin se on mielekkäämpi tässä. SNESillä, minulla ei ole ikinä ollut SNESiä niin kuin ennen kuin nyt. Et minä en ole sillä valtavasti pelannut, mutta voin heittää, että minun lemppari introscreeni ikinä on Super Metroidissa. Se on kyllä mahtava. Musiikin tunnelma kaikki, kyllä, se on ihan top notch. Se on aivan loistava. Mutta sitten tullaankin niinku, siis meitsipoitsille todella tuntemattomaan laitteelle. Eli siis, nähdäpäs vähän tätä. Eli tää on toi PC Engine. Joo. TurboGrafx. PC Engine, eli Core Graphics nimellä myös tunnettu. Ja Jenkeissä tosiaan oli TurboGrafx. Joo, siis mä en tiedä, oliko tätä virallisesti ikinä niin kuin Suomeen tuotu tätä? Mä en oikein tiedä. En osaa sanoa, en 90-luvulla koskaan niin kuin en edes tiennyt tällaisen olemassaolosta. Että siis tää itse niin kuin konsoli on tämä palikka. Niin. Tää näyttää niin kuin tällaista minikonsoli.
Mutta tämmönen on se alkuperäinen. Siinä oli, tommosella Korteilla. Luottokortin kokoisella niin kuin kortilla oli pelit ja sitten myöhemmin tuli CD-lisäosa. Mm. Ja meillä on tässä taas tämmönen niin kuin SD-korttipalikka, mikä emuloi myös CD-pelit niin kuin pyörii tota kautta. Oliko tää, oliko tää 16-bittinen laite? No tää on siitä mielenkiintoinen. Eikö se vähän niinku puoliksi? Joo. Jotenkin kummallisesti. Mä jotenkin jonkun verran tiedän tätä, niin jotenkin tässä ei ole ihan oikee 16-bittinen, että siinä on niinku jotain grafiikkapiirejä tai jotain semmoista. Joo, eli siis tässä on 8-bittinen toi niinku prossu ja sitten siinä on 16-bittinen grafiikka niinku piiri. Elikkä tämähän on tullut siis niinku, jos niinku mietitään missä järjestyksenä on tullut, niin ensin on tullut niinku Nessi, eli Famicom, sitten on tullut tämä. Yes. Sitten on tullut Mega Drive ja sitten vasta SNES. Tämä on niin kuin, minä väitän, että jos tämä olisi niin kuin tullut Euroopassa ja olisi pärjännyt Jenkeissä paremmin, minusta tämä on niin kuin ehkä konsolina kaikista paras näistä, jos puhutaan niin kuin tehoista ja siitä, että mitä tällä pystyy tekemään. Niin, ja varsinkin siinä, että tämä on tullut ennen Mega Drivea. Kyllä, kyllä. Niin, että siis se, mutta se on varmaan se, että niin kuin, eikö tuon NEC on tämä valmistaja? Joo, kyllä. Että niillä ei varmaan ollut ihan niinku kokemusta ja siis kapasiteettia markkinoida sitä ihan siihen tahtiin. Mutta mikä peli sulla pyörii tossa? Nyt en suoraan sanottuna tota, niinku englanninkielistä nimeä muistakaan, mutta siis olikohan tää nyt... Nyt sanon varmaan väärin, mulla menee Fatal Puru ja sitten tämä menee sekaisin, mutta tää on jompikumpi niistä. Joo. Ja montako peliä tän kirjastossa on? Siis satoja. En muista lukuja, enkä ole koskaan tarkistanut, mutta siis tämähän on niin kuin paha tai hyvä maineinen ihmisen mielipiteistä riippuen siitä, että tässä on helvetisti shootereita. Aivan niin kuin valtavan määrä shoot'em appeja. Eikös tässä ollut vähän semmoista hentai-hommaakin sitten? Kyllä. Oi. Niin kuin kaikista japsihommista niin löytyy myös se hentai-osasta kyllä. Siellä voi mahjongia pelata ja katsella vähän pissin kuvia. Niin. Joo. Heitä suosikki. Minä olen pelannut tota, niin kun, ensimmäistä R-typeä tällä. Joo. Tosi paljon, koska siis, niin kun, jos puhutaan näistä siis 8- tai 16-bittisistä laitteista, niin tässä on kevyesti paras arcade-konversio sille. Okay. Ennen kuin sitten tuli Pleikka 1 versio, joka on melkein niin kuin arcade perfect. Joo. Mutta R-typeista puheen ollen, siellähän on vanha kunnon sotaratsu, C64, ja sulla on aito tämmönen leipälaatikkoversio siinä myös. Joo. Ja sitten ensimmäisen polven levyasema, onko sielläkin joku semmonen palikka? Sulla on tässä tämmönen palikka sisään, Ultimate. Ultimate 2+, joo, se on hyvä palikka. Tätä ainakin, en tiedä onko nyt taas kehittynyt hommat, mutta tota, silloin kun olin hankkimassa tätä, niin jos olisi halunnut vielä NS niin kuin paremman systeemin, niin sitten olisi tullut jo tonne niin kuin koneen sisälle jotakin niin kuin piirilevyä lisää tai olisi jopa pistetty piirilevy uusiksi, niin kun me on halunnut pitää kuitenkin niin kuin alkuperäisen raudan täysin koskemattomana ja sitten vaan niin kuin modernisoida niitä näillä. Niin tota... Eli tämä tekee saman asian kuin noissa edellisessä, eli siellä on helvetisti rommeja. Joo, tosin se tekee aika paljon muutakin vielä, että siihen saa niin kuin nettiä kiinni muodossa ja kaikkea sen tuosta. Voisi muuten tässä, kun sattuu R-type olemaan päällä, niin pikkuhetken kuunnella Sid-piiriä ja Chris Hoyer-spekkiä. Ihan mahtavaa. Tuossa on jotenkin niin ikonin tää soundi kyllä tässä Sid-piirissä. Ja tässä ei mitään niin kun, teko, mitään mihin tätä voi verrata. Niin. Ei mun mielestä niin tämmöstä samaan kuulosta niin kun äänipiiriä, niin ei mun mielestä ole missään. Tästä on tietysti eri versioita on tuolla 64:llä ja niistä on osa halutumpia kuin toiset, mutta tota, ei pari ihan tällä. Heitä joku sun 64 suosikki. Me olin itse asiassa niin 64-osella, niin me on tosi paljon katsellut demoja ja sit noita niin diskmageja. Mutta jos pitäisi joku peli sanoa, niin sanoisin Boulder Dash, koska Boulder se Dash on ainut, mitä meidän niin kuin penskana on 64-osella pelannut. Että... Se on tosi kiva. Se on tosi kiva ja koukuttava peli kyllä. Joo. Joo. Sitten sulla on oikein alkuaitoperäinen tämmönen CRT-tykki. Vai mistä näitä sanotaan? Joo, CRT-tykki. Eli siinä on kolme niin kuin, kuvaputkia sisällä. Siinä on sininen, vihreä ja punainen. Ja sitten ne pitää tota, ikään kuin kalibroida kaikki toimimaan yhtä aikaa. Tässä pyörii nyt niin kuin komposiittikamaa. Me voin tuosta, missä se säädö on tällä hetkellä. No, kunhan se löytyy, niin voi vaikka tuossa myöhemmin vaihtaa. Mutta tämä näyttää nyt komposiittisignaalia, mutta se syö myös RGB:tä, jolloin se tietysti niin kuin tarkkenee sen kuva huomattavasti. Että vaikka tuolla Mega Drivella on RGB pyörimässä, niin en saa sitä RGB:tä niin kuin tavallaan suoraan tuosta laitteesta yhtä aikaa. Niin pystyykö mikä tahansa näistä laitteista? Niin sulla on tämä switchi tässä, eikö tämä ole switchi?
Joo, eli niin, siis me pystyn tästä, jos sanotaan vaikka, että halutaan tuo koreografiksi, niin just kuvaat vaikka tonne puolelle, ne, niin otan tästä näin, niin se ottaa tonne. Tässä mä oon kautta, kun on hienot systeemit. Halutaan niin vaikka toi Nessi, niin se tulee tuolta ja ei vitsi. Ja tota, näin edespäin. Ja herra jumala. Katsoa kohta toi RGB-homma vielä, kun me löydään herra jumala säätimit. Tota, pelaatko mieluummin tästä tykiltä vai noilta CRT-monitoreilta? Monitorilta on tullut pelattua enempi. Siis niinku, henkilökohtaisesti me pelaan aika vähän loppupeleissä. Tää on mulle tämmöstä niinku keräilyä ja laitteiden harrastamista. Laitteiden virittely. Joo, siis se voi monesti olla paljon hauskempaa kuin itse asiassa sitten se nautiskelu. Vähän niin kuin just niin nämä Raspberry Bee-hommat, tiedätkö? Se on paljon hauskempaa viritellä sitä. Mutta tota siis, sanotaan, että siis esimerkiksi jotakin suuttareita, niin olen pelannut kyllä tälläkin, mutta sitten tulee vähän tämä niinku katselukulma tässä ongelmaksi. Pitäisi olla semmoinen, tiedätkö, semmoinen, miksi se sanotaan, hernetuoli tai herne semmoinen. Niin, se on. Niin. Lazy boy. Joo, just. Mikäs tää tietokone? IBM. Se on vanhanaikainen 286 vai onks tää 286? Se on ihan ensimmäisiä 286, eli niin kun periaatteessa niin kun ensimmäisiä nykymallisia PC:itä. Eli tota, no voihan sekin tosta nyt vielä. Katsotaan räjähtääkö sulakkeet. Tätä en ole nimittäin ikinä pistänyt yhtä aikaa päälle, mutta sieltä se hurahtaa ja jyrinä on sen mukainen. Peto on herännyt. Eli on basicki hienosti helppi. Siinäpä se nyt on, että joo. Lumiat. Ai. Joo, kannattaa varmaan sammuttaa. Sähkölasku nousee katosta läpi. Noikkaasti. Sitten Amiga. Yes sir, Amiga. Vanha kunno. Commodore Amiga, eli tota, tämähän on yllättävän vanha laite siis, ottaa huomioon, kuinka aikaansa edellä tämä on. On. Tämä oli aivan käsittämättömän paljon aikaansa edellä, niin, kun miettii, mitä tällä pystyy saamaan aikaa. Että, siis tämä on ollut niin aikaansa edellä, että sitä ei ole ihmiset osannut edes käyttää silloin, kun se tuli markkinoille. Joo. Kun mäkin olen aina luullut, että ne, Amiga on tullut niin kuin tyyli joskus 90-luvulta. Sitten kun mä aloin tutkia vähän, että herranjestas, tämä on niin kuin 80-luvun puolesta välistä jotain sen. Tosin tämä 500 tuli tietysti myöhemmin, mutta tämä on periaatteessa sama kone kuin Amiga Tonninen, mikä oli se alkuperäinen laite. Joo, siinä on sellainen James Bond-pyöri. Tämä oli aikanaan, tätä tuli kyllä hakattua. Tämä oli siis tosi hyvä. Mun mielestä tämä aina niin kuin jotenkin assosioituu tämä James Bondi sitten. Vähän niin kuin Nintendolla oli Mario ja Segalla oli Sonic, niin mun mielestä Amigalla oli James Bond. Joo, tämä oli vähän sellaista osastoa. Sullakin on, tässäkin on sulla otaksun, että sulla on taas semmoinen chippisysteemi. Siinä on tommonen Goutekki-palikka, eli siis se on niinku diskettiasema emulaattori. Niin. Ja meillä on täällä tämmönen switchi, niin kun, koska normaalistihan Amiga lataa aina tästä omasta diskettiasemasta. Ja niin kun, tää on kiinni kakkosdiskettiaseman paikalla, ja sitten kun tänne laitetaan kamaa, niin eihän se puuttaa sitä. Niin tänne on tehty tämmönen switchi taakse, mikä vaihtaa yhdestä piiristä kaksi pinniä toisinpäin, jolloin se vaihtaa näitten paikkaa ja sitten pystyy boottamaan tämän kautta. Ja jos tässä nyt pistän vaikka, pannaan tuosta toinen setti pyörimään, niin tota, me boottaan tän. Tonne on vaihdettu image. Joo. Siellä on Jim Powerin Mutant World, kun se nyt oli vaan Planet. Hienosti lukee tuossa se failin nimi sitten. Se, mä en tiedä, näkyy se kamerassa ehkä ole hyvin, mutta kuitenkin. Siellä se rapsuttaa jo. No niin, täältähän se heräsi, niin voidaan tuosta laittaa vähän audiota. Ja sitten tota, puhuin äsken tuossa siitä, että jos halutaan RGB-kamaa tonne, niin täällä on nyt sitten tämmönen tota, shadin namiska. Just. Ja päästään tuonne VNC 15 kHz. Ja nyt meillä on sitten nice RGB-kamana tää tänne, ja tänne tulee myös stereo-audio tuossa. Joo. Siis tosi hyvän näköinen, niin kun siis ottaa huomioon, että nyt puhutaan aika vanhoista laitteista. Kun joo. Ja siis muuta kuin näitä varten suunniteltu. Kyllä. Eikä mitään HDMI eikä digitaalista. Niin. Joo. Siinä on pientä konvergenssiongelmaa, mutta tämän paremmaksi mie en tätä tässä kämpässä saanut, mutta on ollut kyllä ihan oikein tyytyväinen. No, tää on mulle kuule tuntematon peli, tää Jim Bauer, josta päästään taas kysymykseen, että suosikki Amiga-peli. Suosikki Amiga-peli. Nää on taas näitä, että kun mulla jo penskana ei oo Amigaa ollut. Sama juttu, me kaverin tykönä käytiin pelaamassa tota paljon. Mutta joo, no siis tota, mitähän mä sen tässä viimeksi pelannut?
Mr. Natsi. Eikö hei, tota... Mr. Natsi. Ei Natsi. Mr. Natsi. Joo, se oli semmonen tota... Mikä tää? Squirrel. Eli... Eikö Nats? Pähkinät. Joo, kyllä. Mutta tota... itse asiassa vaihdan vastauksen, koska kaverilla oli aikanaan oli Amiga ja Pinball Fantasyssiä tuli. Aha, joo. Sä et aina tykätä flippereistä. Tykkään. Shooterit ja flipperit on sun juttu. Joo, näin voisi sanoa. Näin voisi sanoa. Elikkä siis Atari ST nimenomaan juurikin tällainen oli minun ensimmäinen tietokone. No. Ja sen takia tässä nyt on tää tota rastisysteemi, koska mulla ei ole tähän sitä SD-korttisysteemiä ollenkaan, niin mulla on aika vähän pelejä. Ja tää on mulla nyt niinku uusin projekti, että tää on menossa tonne tota arcade-kabinettiin sitten lopulta, kun näistä tuosta vähän mölyä täältä, niin kuullaan, miten se kuulostaa. Eli raspi tarkoittaa siis käytännössä sitä, jos tota, selität katsojille, että niinku se on Raspberry Pi, eli Linux-pohjainen tämmönen minitietokone. Kyllä vain, kyllä ja vain. Siihen on yksi sen käyttötarkoituksesta on nimenomaan tämmönen emulaatio. Joo, eli meillä on tässä tämmönen tota RGB Pi-niminen, mikä on siis lekku, millä saadaan skarttina pihalle 15 kHz:stä kammaa. Kylläpä se tulee huijaamaan myös vielä vähän pienemmällä, niin kuullaan mitä täällä jutellaan. Ja tota, se menee tonne nyt kuvaputkeen. Ja nämä on periaatteessa, niin kun, tai ei edes periaatteessa, vaan nämä on käytännössä siis 90-luvun arcade-pelien niin kun rommeja. Joo. Eli nämä ei ole mitään porttauksia, vaan nämä on niitä ihan alkuperäisiä. Eli tämä on Neo Geo. Eli siis se on toi SNK-järjestelmä. Ja sitten Capcomilla oli se, muistaakseni sen nimi oli Kallus. Kallus se niitten oma, se, niin kuin se boardin nimi, mikä siellä oli sisällä. Ah niin joo, boardi joo. Siis me ei mietin, että tuommoista laitteesta en ole kyllä kuullut. Joo, ei kun tarkoitan siis se justiin se piiri, mikä siellä niitten peliautomaattien sisällä. Joo, se. Ootas oikeastaan, ihan kun tuli tästä puhetta, niin tilataan vielä tästä vähän mitä systeemiä. Niin täällä on kyllä siis Capcomin näitä niin kuin... Joo. Kanssa. Niin. Jos otetaan täältä vaikka Street Fighterin, nämä on kyllä komeen näköisiä. Joo, siis ihan ehdoton suosikki mulla oli arcade. Siis nämä oli niin upea, siis nämä oli niin hyvä grafiikka silloin, kun niinku, ei voinut edes niinku järki mennessä lähteä. Nyt tulee taas, Erno joutuu vankilaan tästä ilmasta. Niin, sä et ole nyt kakkuissa asiassa. En ole. Silti pelaat. Kyllä, kyllä. Vankila kutsu. Mutta joo, nää oli niin legendaarisia kyllä. Kun se ääntä tosta, niin oi. Saadaan vähän fiilistä. Oi että. Tää on just niinku... Ihan niinku anime-filmistä kyllä. Street Fighter Alpha Zero, oliko tämä nyt kakkonen, niin tota, nyt en osaa yhtään sanoa, miltä tämä näyttää tuolla tota, tallenteella, koska yleensähän niin kun, tässä on 60 Hz ja sitten täällä on 50 Hz sekaisin, ja se vähän riippuu, että miten kuvataan, että räpsyykö se kuvaa vai ei. Mutta vaikka se kuvattaisi ihan täysin oikein, niin voin niin kun henkilökohtaisesti sanoa, että kuvaputki on semmoinen juttu, että se jotenkin niin kun pitää nähdä livenä, että se näyttää siltä, mitä se oikeasti niin kuin näyttää. Joo, ja kyllä mä voin niin kuin mennä tästä samasta niin kuin takuuseen tästä samasta väitteestä. Eli siis tämä ei millään välity, tämä miltä nämä näyttää. Siis ei mitään välkkynää, ei mitään, ja siis niin kuin, ei mitään tämmöistä niin kuin pikseli, vaan niin kuin, nämä on just, se on niin kuin orgaanisen näköistä kuvaa, mitä näissä pyörii kyllä. Että siinä mielessä kyllä tämä on hieno harrastus kyllä. En mä itse lähtisi tämmöiseen, tila loppuisi. Se on nytkin lopussa, se loppuisi vielä enemmän, mutta niin kuin nämä on justiin tämmöisiä niin kuin tosi spesiaali juttuja ja niin kuin tosi hieno päästä katselemaan livenä tämmöisiä kyllä. Oliko sulla sitten pelikerhoa jotain, kun sulla oli se filmikerho? Joo, eli tuossa, jos sä tuutte edellisen videon katsomaan noista tuota leffahommista, niin Facebookista löytyy tämmöinen kuin Ernon VHS-leffakerho page. Ja sitten me postailen sinne ja tiettyihin peliryhmiin sitten aina eventtiä. Että yleensä niin kuin, sanotaan niin kuin vuoden pimeinä aikoina, kesällä en pidä kerhoja oikeastaan ollenkaan.
Mutta talvella ja syksyllä ja keväällä, niin joka kuukauden ensimmäinen lauantaina niin on Ernon retropelikerho. Just. Ja sinne on pitänyt semmoista niin kuin 8 ihmisen maksimia, että sieltä voi sitten Facebookin eventtien kautta sitäkin. Mikä sanoit sitten, että sun retropelipelaajien suosikki on ollut? No siis varmaan jopa. Itse asiassa meillä on vielä PC katsomatta. Niin. Ai niin, tässä oli PC! Nyt kun sanoit, mutta siis tätä on varmaan niin kuin ehkä eniten pelattu. Se on varmaan ollut kaikista Ja siellä pyörii vanha kunnon Doomi. Onko tämä Doom 2 itse asiassa? Doom 1 oli. Okay. Tätä on varmaan pelattu kaikista eniten, mutta nyt toi arcade-homma kun tuli niin kuin viime kerhoon uutena laitteena, niin sehän oli sitten, jätkät pelasivat kaksi peliä kokonaan läpi, että tykittivät 3 tuntia putkeen sitä. Että. Se, noissa on se hyvä puoli noissa arkeissa, kun sä pystyt pistämään koineja lisää koko ajan siihen, että ei tarvi, ei tarvi itse pistää rahaa sinne, niin se on, eikä joudu alkuun, niin se on siellä ihan mahtavaa kyllä. Joo. Mutta tässä on tämä on itse asiassa siis ihan konkreettisesti minun ensimmäinen PC. Joo. Ja tämä oli tuolla isän varastossa Joensuussa vuosikausia. Ja nyt sitten laitoin sen pelikuntoon. Ja tässä tämä on alun perin siis Windows 95 kone, mutta tästä on tehty täysin siis niin kuin MS-kone, että tässä ei ole Windowsia ollenkaan. Sieltä löytyy sitten vähän sitä sun tätä. Hyvin pyöri toi Doom kyllä tässä. Peliä mitä sinne ollaan. Tämä on varmaan aika hyvä kone siihen aikaan. Tämä on 120 MHz Pentium 1, eli niin kuin, hetkinen, se tukee 3D:ksi. Joo. Niin tämähän on siis tämmöiseen niin kuin MS-DOS-hommaan ollut jopa vähän niin kuin liiankin tehokas. Että jotkut pelit on pyörinyt liian nopeasti, mutta että. Alkuperäistä tästä on ainoastaan kone ja kaiuttimet, loput on hankkinut sitten jälkikäteen ja nääkään ei ihan vastaa sitä mitä ne on ollut, mutta halusin tämmösen mekaanisen näppiksen, mitä oikeeta äänestä. Nää on PC-pelejä, eikö niin? Itse asiassa ei, nää on Atari ST:tä ja Amigaa ja olisiko ehkä 64:sta kanssa. Että mie dikkaan tästä niinku medium-sized box-hommasta, että vaikka noita big boxejakin tuolta löytyy, niin ne on jotenkin niin mukavan kompakteja. Ja jotenkin tuntuu, että niinku kansitaiteessakin keskitytään enemmän siihen taiteeseen, kun sitä tilaa on vähän vähemmän. Onko se jotenkin muovi sinne kotona? Ei vaan, näissä on, kuori? Näissä on näitä PET-muovi-juttuja, mistä tuossa edellisessä jaksossa puhuin noiden jenkki-VHS:ien suhteen. Eli nämä on tällaisia ihan vaan niinku kokoon tehtyjä. Näitä saa tuolta Euroopasta yhdistä. No, se on kerran laittanut näitä tänne, kertaakaan ottanut ei pois. Niin tällaisia näin. Mm. Ja sieltä sitten löytyy sisältä. Tässä ei näköjään ihan kaikkea ole. Levykkeet, taitaa juliste löytyä. Ja. Eli ohjekirja olisi vielä. Joo, minä veikkaan, että ohjekirja tästä puuttuu. Minulla on vähän sama näiden tämän pelikeräilyn kuin noiden VHS:enkin kanssa, että mietikkaan näistä kansitaiteista. Niin. Se on se juttu, että. Jotenkin tämä X-Out on ihan sikasiisti kansi. Mä muistan tuon elävästi. Se oli jonkun Pelit-kirjan kannessa. Toi nimenomaan tämä kuva, mikä tässä on. Se on varmaan ollut Pelit-vuosikirjan, eli niin. Näitä niin kuin Pelit-lehteä edeltäviä, kerran vuodessa ilmestyneitä peliarvostelukokoelmia. Ja mitä oli siis tämän, mikäs se lehti nyt oli, mistä ne on tehty? Siellä varmaan fiksumat osaajat. Mikrobit. Oliko se Mikrobit? Eikö se ollut Mikrobitin niitä peliarvosteluita? Se oli ennen Pelit-lehteä, mutta se oli niinku, tiedätkö, koostettu niinku ne arvostelut siihen niinku samaan kansiin sitten. Joo, siis koosteita ne kyllä on, mutta nyt en mene takuuseen tuosta, että minkä lehden pohjalta se on tehty. Mut any case, tämän muistan siitä ja mietin, että oi vitsi, olisipa niin hyviä grafiikoita peleissä, tiedätkö, että ne näyttäisi niinku tolta. Koska nää ei näyttänyt silloin siltä, mutta sepä se justiin tuossa puhuttiin niin. Nämä on paljon hienompia kyllä kuin nämä nykyajan peli. Tämä on semmoinen peli, mikä minulla on aikanaan minun ensimmäisellä tietokoneella ollut Atari ST:llä toi. Että taisin päästä silloin ehkä toiseen kenttään, nykyään on päässyt, olisinko 4. kenttään päässyt. Että. Joo, että onko se on niin sanottu bullet hell? Se on juurikin sellainen. Hero Quest, niin sehän on lautapeli alun perin, mutta siis ilmeisesti siinä on tehty sitten tämmöinen Atari ST-versio, vai onko tämä sitten joku muu järjestelmä? Katsotaanpas mille koneelle tämä on, onko tarraa missään. Atari ST, kyllä. Atari ST, onko tämä mistään kotoisin? Käsittääkseni on ihan hyvä. On puutanut kerran ihan naurettavan hyvät grafiikat ollakseen Atari ST-peli. Ja joo, tämä on siis niin kuin
HeroQuest oli taisi olla alun perin niin kuin 80-luvulla oli toi Dungeons and Dragons oli suosittu, mutta se oli pikkusen liian vaikeasti lähestyttävä ihmisille, niin sitten tehtiin tämmönen niin kuin perheystävällinen versio, jos näin voi sanoa. HeroQuest tekivät muistaakseni ton Games Workshopin kanssa ton ja sitten tuli nämä Space Crusade ja Space Hulk ja nämä. Joo. Muistan kyllä tota HeroQuestia pelannut ja tykännyt sitä tosi paljon. Lautapeliä siis, en tota Atari ST-versio. Mut jos mennään eteenpäin, niin eikö Crackdown, se on arcade-portti vissiin? Se on arcade-portti, joo. Eikö se ole tämmönen shoot-em-appi sitten? Vähän run and gun homma. Tää on vähän semmonen niinku Gauntlet-tyyppinen ehkä, mut siis run and gun joo. Siis siellä muistaakseni piti purkaa jotain pommeja tai jotain ja pystyy kaksin pelinä niin kuin split screenillä pelaamaan. Ja sitten Robocop tietysti, arcade-portti, klassikkopeli. Tää on, jos minun pitäisi valita niin kuin yksi hienoin leffakansi ikinä, niin se minä voin vaikka kaivaa sen, koska se päästään pieni crossover-jakso tekemään tässä. Niin tämä on minun ykkönen. Robocop. Siitä ei parane kansi. Siinä on niin kuin kaikki, mitä tarvii olla. Se on täydellinen. Joo. Mutta jos vielä tuosta palataan, niin Indiana Jones ja Last Crusade, onko toi se, tota, se action peli? No niin, siinä lukeekin kyllä. Joo. Mutta siitähän on tosi monenlaista eri versioa tosta, että on se LucasArtsin seikkailupeli ja sitten oli toi justi action peli. Ja sitten tuossa action pelistäkin on kahta erilaista versiota. Joo, kyllä. Tosin se taitaa olla eri nimellä se toinen niistä actioneista, jos on ihan väärin muista. Meillä on joku versio taitaa tuolla olla. Mutta vielä. Selkeästi tämä 89 vuosi taisi olla vähän sellaista lisenssipelien kulta-aikaa, tiedätkö? Että silloin se oli vähän niin kuin se lakipiste. Ja sitten ihmiset tajus, että nämä on suuri osa ihan paskaa. Suuri osa niistä oli ihan paskaa. Ja nimenomaan Oceana niitä julkaisi paljon. Ja Back to the Future, jos en nyt väärin muista, niin taisi tulla samana vuonna sitten kuin toi Indiana Jones. Vai ei, kun tuliko se vuotta myöhemmin sitten? Nehän tuli samana vuonna toi kakkonen ja kolmas. Ainakin tää on hyvin samankaltainen pelillä kuin toi action-peli. Vittu toi on vaikea. Joo, siis on tää. Siis toi on, siis mä sanoisin, että toi on niinku vaikeimpia pelejä, mitä mä oon ikinä kautta. Siis tämmönen virallinen peli. Joo, me en oo päässyt ekaa kenttää läpi. Siis ei sitä pysty, siis mä väittäisin, siis mä, ei vittu, siinä oikeesti ihminen ei voi päästä läpi. Turtulesi oli siinä, olikohan se arcade-portti vai oliko se toi? Tää on muistaakseni se niinku sama kuin se Nessi-peli. Nessi, joo. Joo. Mutta se on vaan sitten tietokoneelle. Joo, tää taitaa olla kans Atarille. Näyttäis olevan Atarille. Onks nää sitten joku sun kunniapaikka tässä, että nää on sulla jotenkin? No siinä on vähän tommonen Best of kansihommat, että niitä kansi nimenomaan on se juttu edelleen. Joo, että tää ainakin nää tuntuu sille jotenkin näyttävän kivalta kimpassa, että onhan tuolla sitten hienoja vielä tuolla kaapissa kiinni. Joo, mennään katsomaan. Joo, mennään vilkaseen kaapista. Elikkä päästään taas tänne joulukalenterin pariin. No niin, luukku aukeaa. Tässä on 64, tuolla löytyy heti kärkeen tämmönen oi. Lerppu. Oi. Tää on ihan se ylhäältä päin kuvattu se. En itse asiassa ole ikinä käynnistänyt tätä, en osaa sanoa, mutta se on loistava. Joo. Siellä on Double Dragon ja The Joker. Laser Squad. Ai että, toi on tosi tuttu kansi kyllä toi. Tää on se on strategia. Joo, siis tää on UFO, tän mikä on PC-peli, tai siis oli se tietysti Amigalle mille kaikille nyt olikaan, niin siis sen niin kun tekijän edellinen peli, eli vähän niin kuin UFO Enemy Unknownin se niin kuin edeltäjä. Mitäs? Running Man, joo. Siellä on, no ei tiedä, että sitä on peli, mutta arskakeräilyhän niin kuin laajenee luonnollisesti tänne pelipuolelle helposti. Että näytä vähän takakautta, mikä tyylistä pelistä. Ai että, tommonen vanhan aika kyllä. Sivulta päin scrollaava from beatemappi voisin kuvitella tai ammuskella. Joo, sitä luokkaa. Että Joo. Siellä on Running Man ja sitten Speedball, vanha klassikko. Speedball 2. Joo, sieltä löytyy molemmat. Ja siis niinku ihan mahtavia nämä kansitaiteet kyllä. Oh. Siis tosi mahtavia. Ja nääkin on nimenomaan siis kannet on minulle se ykkösjuttu, että et vaikka nämä nyt sattuu olemaan varsinkin täällä erinomainen peli, niin se kansi on se juttu, siis minä tahankin. Sitten tämä on minusta jotenkin kokoelmana hienon näköinen tämä. Rainbow Island ja Bubble. Ja ylipäätänsä jotenkin Oceanin julkaisut, niin siis tykkään hirveästi, vaikka ne on vähän kämäsiä välillä. Niin. Voi olla. Itse pelit. Sitten jatketaan, täällä on Amigaa. Kyllä. Hei, Chase Headquarters, arcade-portti. Joo. Tää, mä ainakin
siis tykkäsin tosi paljon. Tämä oli meillä Tampereella Koskikeskuksessa, oli Chase Headquarters, niin toi arcade-peli, sitä tuli paljon pelattua. Tätä löytyy itse asiassa, kato taas, myöskin kakko. Ai jaa, sitä en tiennytkö, että se on jatko-osankin saanut. Aikanaan on 295. Niin 200, just joo, laatu maksaa. On kyllä kallista sekin ollut kyllä siinä. Joo, siellä on tosiaan, nämä on Amigaa, olisiko tässä jotakin erityistä Ludwigia ja olisikohan Lords of Chaoskin taitaa olla ton, olisiko peräti saman kaveri, joka oli tehnyt ton Laser Squadin, jos en nyt ihan väärin. Sitten on Atari ST:tä. Oi, oi, oi. Siellä on taas leffa-osastoa. Batmani, se on klassikko ja tostakin on vaikka kuinka monta eri versioja. Toi on siisti, mutta toi ei niin hyvä toi Robocop 2 kanssa. Ei tää on niin hieno, siis tää on tosi hieno kanssa, mutta ei se ole ihan niin hieno. Jotenkin mun mielestä se poliisiauto tekee sitä vähän niinku virallisemmalta. Joo. Xenomorph, joo, tämähän oli klassikko. Joo, tää oli kans sitä aikaa, kun joka ikinen peli rippasi alienia ja niinku, jopa siis niinku nimeä myöten, mutta tätä ei mitään lisenssejä maksettu tietenkään kenellekään. Ja tossa muuten hieno kansi kanssa, täysin niinku tuntematon peli itselle. Vähän kokeili jotain semmoista polygoni 3D-hässäkkää, mutta siis niinku jotenkin todella siisti. Oliko nämäkin myös vähän niin kuin sekalaisia nämä systeemit vai onko ne tietoille kone, onko nämä niin kuin konejärjestyksessä? Nämä on aika, eli tässä oli 64 Amigaa, just. Atari ST:tä, sitten tässä on jotakin ihan jämää, tässä on PC:tä ja Spectrumia ja sen sellaista, että se on vähän tyhjempi hylly. Tuossa on myös hieno kansi tuossa Oil Imperium. Tämä on varmaan joku tämmöinen strategiapeli varmaan. Joo, tämä on joku tämmönen vissiin ihan klassikko, mutta en oo koittanut miten koskaan. En oo ikinä kuullut. No taas täällä on sitten lisää 64, eli tässä on nyt sitten niinku kahta eri kokoa. Tää oli tätä niinku keskikokosta. Ne. Niin tässä on sitten tää tämmöstä slim boxia, mitkä on kaikki tälleen niinku vaakatasossa. Oi että Thunderblade. Se oli jotenkin niin rakas arcade-peli. Joskin kaikki nuo kotiportit on ihan paskoja. Joo, nämä on vissiin aika paljonkin nimenomaan arcade-portteja. No. Että. Ja sitten tossa on myös klassikko. Gauntlet 2, joo. Joo, ja siinäpä vasta onkin. Tämä on... Ai. Tämä kuulostaa tuonne minun olkkarin hyllylle, mutta kun tämä on väärämallinen boksi, niin se, joo, se on. Se ei sovi siihen. Niin tiedätkö, vaakataso. Joo, semmoista. Sitten täällä on takana, jos otetaan nämä tästä välistä pois, niin... Täällä on sitten isoa boksia, siellä on heti alkua klassikko. Laser Suit Larry! Ensimmäinen. Ihan eka joo. Tästä puuttuu meikäläisellä toi Sierran niin kuin pahvilaatikon kansi, että sellaista jos jollakin on ylimääräistä, niin saa laittaa tulemaan tänne. Ne oli just jotenkin hirveen niin kuin ikonisia. Mä en tiedä ketä, joka noita oikeasti pelasi, mutta kovat huhut koulun pihalla kuului, että siellä pääsee paneen. Kyllä siinä ykkösessä pääsee. Siinä päästä kyllä. Joo. No niin, oi että kun on hieno big box. Joo, nämä on... Musta tuntuu, että me jossain vaiheessa ehkä alan luopua näistä big boxeista jonkun verran. Että musta tää formaattina ei ole niin kiva kuin toi pienempi, mutta Joo, klassikko. Tässä on kans, nää on 64 tai Amigaa. Joo. Ja onko tässä nyt mitään erityistä? Ehkä tossa taempana on jotakin. No siellä on juurikin Space Cruiser, mistä puhuttiin tuossa aikaisemmin. Niin... Joo, toi on tuttu toi haarniska kyllä. Joo. Tästähän tulee nyt toi Henry Cavill rupeaa tekemään universumia tästä. Aha. Siis Warhammer 40-tonisista, että odotan innolla, että jos ne ei vaan sössi sitä, niin siellä olisi kyllä niinku storia. Joo. Paha mennä sanomaan. Hän on siis itse ilmeisesti kova Warhammer-fani, että jospa se auttaisi vähän. Toivotaan. Sitten varmaan PC-osasto on tai. Ne on, taitaa vielä olla Amigaa noin, mutta täällä on sitten PC-osastoa täällä. Itse täällä on vähän näköjään... Oi, se on heti klassikko Last Ninjaa kakkosta ja oi. Tää on itse asiassa 64 vielä. Nää on vähän sekaisin näköjään ton muovien laiton jälkeen, mutta katsotaan, siellä on ainakin toi meikäläisen lemppari Amiga-peli, elikkä Pinball Fantasy. Pinball Fantasy. Yksi mega required, se on. Tiukka vaatimus. Joo. Ja se on Space Quest, onks toi nelonen sitten? Joo, nää on ainoat niin kuin CD-pelit, mitkä me ollaan täällä. Just. Että me on pyrkinyt pysymään tossa niin kuin kasetti ja disketti hommissa. Ja sit tää on vielä tätä niin kuin halvis... Niin kun kato, on tääkin disketti. Enpä muistanutkaan. Mutta halvis painos joka tapauksessa, niin jos jostain löydän tän alkuperäisen, niin kuin, missä ei oo tätä kehystä, niin
tää lähtee sitten eteenpäin. Ja sieltä löytyy Street Fighter 2 no. ja Wormsia ja... No niin. Siinä on klassikkoa kyllä, klassikon perä. Joo. No näillähän sä periaatteessa tee mitään näin pelaamisen kannalta, koska no, sulla on ne rommit. En välttämättä, siis kyllä näitä välillä tulee latailtua, että et niinku ihan vaan on siinä oma viehätyksensä myös siinä, että sen oikeasti ottaa sen levykkeen ja sitten niinku katsoo mitä siellä on boksissa sisällä. Ja tässäkin varmaan on vähän enemmän kaikkea rillikkaa, no eipä ollutkaan, mutta tota, näissähän on joissakin niinku tullut alun perin jotain T-paitoja mukana ja joo. Siis niinku ihan vaikka ja mitä. Tuossa on vielä näköjään ison vapanen toi Robocop. Oi vitsi. Kolmonen. Robocop 3, kaikkien suosikki Vilmi. Todennäköisesti parempi peli kuin elokuva. Mä luulen kans kyllä. Veikkaan, että olipas on. Tää on muuten semmonen kolmiulotteinen peli. Joo, tää joo. On juurikin sellainen. Jotenkin toi, kun mä lueskelin jotain arvostelua tohon aikaan, kun se tuli, niin se vaikutti hirveen niin aikaansa edeltä olevalta peliä, mutta mä en ikinä pelannut sitä kyllä. Tässä on sitten tämä Fate of Atlanticsin tämä niin kuin action-versio. Just. Elikkä, action-versio tehtiin. Joo, että minusta näistä niin kuin molemmista, eli tästä ja tuosta, tota, mikä oli tuolla, niin molemmista oli se seikkailuversio, sitten oli action-versio. Okay. Tämä on siis se seikkailuversio, ihan klassikoiden klassikko. Että... Joo, siis olisin aina halunnut pelata sen, mutta en ikinä, siis en päässyt näin Nintendo-miehenä, kun Mortal Kombatia kyllä pääsin pelaamaan. Joo. Siinäpä niitä. Ehkä tuolta joo. Vielä voi viimeisenä vilauttaa. Ihan muutama on. Sieltä Segat. Hankkinut nämä niin konsolit. Pakolliset. No niin. Super Mario 1 ja 2. Onks kaikki ohjeet ja kaikki siellä vai? No ei sillä ole väliä. Kyllä näissä taitaa itse asiassa olla ohjeet. Näissä kaikissa. Olen aika kalliita kyllä. Kyllä ne alkaa nyt vähän olemaan, mutta siis tota... Meillä on vähän semmoinen periaate ollut näiden kanssa, että jos me ei saa sitä sillä hinnalla, minkä me on valmis maksaa, niin sit sitä ei tarvitse saada. Että... Täytyy kyllä sanoa, että huikea kokoelma kyllä sulla tässä on näitä, varsinkin näitä retrokoneita. Kyllä, ja retropelejä mikseikin. Ja täytyy sanoa, että mulla itselleen oli kyllä tosi huikea nähdä niin kuin näin niin kuin tämmöistä klassikkomatskua tällään alkuperäisellä laitteelta. Siis näin huikea hienolta monitorilta. Tää on ollut kyllä tosi mahtavaa. Kiitoksia siitä todella paljon. Ole hyvä vaan. Tämä oli, ilo oli minun puolella. Muistakaa katsojat, että niin kun Erno voi ottaa yhteyksiä, jos haluaa vähän leffakerhoon tai pelikerhoon sitten. Eikö se niin ole? Joo, eli tota, Facebookissa Ernon VHS Leffakerho niminen page ja sinne tulee periaatteessa kaikista näistä infoa. Että tota, voisi sanoa, että melko lailla jokainen lauantai on joko leffahommia tai sitten tota pelihommia kerran kuussa täällä. Että tota, sitä kautta voi sitten ilmoittautua ja katsotaan sitten vähän viikonlopun mukaan, että ketä mahtuu messiin. Kyllä, niin tehdään ja kiitoksia sinne kotikatsomoon täältä päin, että jaksoit katsoa nämä mammittu videot. Ja nyt vietä oikein hyvää päivän jatkoa sinne sulle ja nyt aletaan vähän pelaamaan. Ui.